Vande Gurunam Charanaravinde Sandarshita Swatma Sukhavapode Nishreyase Changalika Yamane Samsara Hala Hala Mohashantiye Abahu Purushakaram Shankachakra Shidarinam Sahasra Shirasam Shvetam Pranamami Patanchalim Om. Samastitihi pidetään lantionlevyinen haara-asento. Ja sisähengitys tuo kädet sivulta ylös, pidennä keho. Uloshengitys taivuta alas, voit tarvittaessa vähän koukistaa polvia, rentouta niska. Sisähengitys, pää nousee aina rintaa, pidennä selkää. Ja uloshengityksellä askel taakse, jäädään ylälankkuun. Sisähengitys tuo polvet maahan ja ylöspäin katsova koira. Pidä aktiiviset jalat silti. Ja uloshengityksellä työnnä itses alaspäin katsovaa koiraa. Syvä hengitys pehmentää lantion aluetta. 1. 2. Voi olla mukava myös tässä vähän koukistaa polvia, tuoda lisää tilaa sinne lantioalueelle. 3. 4. 5. Sisähengitys, katse eteen, askel käsien väliin. Voit ottaa muutamankin askeleen ja pää nousee. Uloshengitys, taivuta alas, rentouta niska tosi pehmeästi. Ja sisään hengityksellä tullaan ylös, kädet sivukautta, katse peukaloihin. Uloshengitys, samastitihi. Sisähengitys, tuo kädet ylös, pidennä, katse peukaloissa. Uloshengitys, taivuta lantiosta alas kevyesti. Sisähengitys, pidennä selkää, voit pitää sormenpäät maassa. Uloshengitys, askel sinne. Chaturanga Dandasana variaatio, 1 jäät korkeaseen lankkuun. Sisään hengitys, tuo polvet maahan, ylöspäin katsova koira, pidennä. Ulos hengityksellä, alaspäin katsova koira. 1. Voit tässä myös tuoda polvia maahan tarvittaessa. 2. 3. 4. 5. Sitten taas askel käsien väliin. Jätetään hypyt pois. Avaa rintakehää. Ja uloshengitys, taivutus alas, rentouta niska. Ja sisähengityksellä tullaan ylös. Pidennä kehoa. Ja uloshengitys, samastitihi. Ja sisähengitys, tuo kädet ylös, pidennä keho.
Ulos hengitys, taivuta lantiosta alas, rentouta niska. Sisähengitys, pää nousee, avaa rintakehää. Ulos hengityksellä, askel taakse, Chaturanga Dandasana variaatio, tuo polvet nyt maahan, etunoja punnerus. Ja sisähengitys, ylöspäin katsova koira, pidä vahvat jalat. Ja ulos hengityksellä, työnnä itses alaspäin katsovaa koiraa. Pehmeä hengitys. 1. 2. 3. 4. Pidennä lantion alueella. Ja 5. Ja sisähengitys, katse eteenpäin, koukista polvet, 1 tai pari askelta, käsien väliin, pää nousee. Ulos hengitys, taivuta alas. Sisähengityksellä noustaan ylös, katse peukaloihin pidentää. Ja ulos hengitys samasti tihi. Ja ekam sisähengitys, tuo kädet ylös yhteen. 2 ulos hengitys, taivuta alas. 3 sisään, pää nousee, ojentaa. Ja Chatvari ulos hengitys, joko Chaturanga Dandasana tai variaatio. Pancha sisärullaa varpaiden yli, ylöspäin katsova koira. Shat ulos hengitys, alaspäin katsova koira. 1. 2. Voit aina ottaa useampia hengityksiä. Kuuntele kehoa. 3. 4. 5. Ja sapta sisähengitys, askel tai pari askelta käsien väliin, pää nousee. Ashtau ulos hengitys, taivuta alas. Nava sisähengityksellä ylös, pidennä keho. Ja samasti tihi, jalat on edelleen vähän erillään. Viimeinen A. Ekam sisähengitys, pidennä keho. 2 ulos hengitys, taivuta alas. 3 sisähengitys, pää nousee, avaa rintakehää. Ja Chatvari, askel, Chaturanga Dandasana tai joku variaatio. Pancha sisärullaa varpaiden yli, pidentäen. Shat, ulos hengitys. Adho Mukha Svanasana. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Sapta sisähengitys. Askel käsien väliin, ojenna. Ashtau, taivuta alas.
Nava sisähengityksellä ylös, katse peukalot. Ja samastitihi. Surya Namaskara P. Syvä kyykky, jalat on edelleen erillään ja kädet nousee sisähengityksellä. Uloshengitys, taivuta alas. Sisähengitys, pää nousee, ojenna rintakehää. Uloshengitys, askel, chaturanga dandasana tai variaatio. Sisähengitys, rullaa varpaiden yli. Ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. Sisähengityksellä oikea jalka astuu eteen, tuo vasen polvi maahan. Pidennä psoasta keskivartaloa, kämmenet ylös yhteen. 1, 2, ylimääräiset hengitykset tässä. 3, uloshengitys, tuo kädet maahan, vie jalat taakse ja takas punnerus tai lankku. Ja sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisähengityksellä vasen jalka astuu eteen, tuo oikea polvi maahan. Pidentää, tuo kädet ylös yhteen. 1, 2 ja 3. Uloshengitys, kädet maahan, vie jalat taakse ja chaturanga dandasana tai lankkuja. Sisähengityksellä ylöspäin katsova koira, polvet voi olla maassa ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. 1, 2, 3, 4, 5. Sisähengitys, askel tai muutama askel. Eteen, käsien väliinpää nousee. Uloshengitys, taivuta alas. Sisään hengityksellä syvä kyykky, jalat erilleen. Kämmenet ylös yhteen. Ja uloshengitys, samastitihi. Toinen sisähengitys, syvä kyykky, tuo kädet ylös yhteen, pidennä. Uloshengitys, taivuta lantiosta alas. Sisähengitys, pää nousee, avaa rintakehää. Ja uloshengitys, askel taakse, chaturanga tai variaatio. Sisähengitys, avaa rintakehää. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Sisähengitys, oikea jalka astuu eteen, tuo vasen polvi maahan. Pidennä keskivartaloa. Kämmenet yhteen, 1 hengitys. Ja uloshengitys, kädet maahan, jalka taakse ja chaturanga. Sisähengitys, rullaa varpaiden yli. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisähengityksellä vasen jalka astuu eteen, tuo oikea polvi maahan. Pidentää keskivartaloa. Ja uloshengityksellä kädet maahan, jalat taakse, chaturanga. Ja sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. 1. 2. Voit myös tuoda polvet maahan ja lantio pidentää. 3. 4. Ja 5.
5 ja sisähengitys askel eteen, pää nousee, uloshengitys taivuta alas. Sisähengitys syvä kyykky, kädet ylös yhteen ja samastiti hii. Padangusthasana, astu vähän leveämpi asento, ota ote iso varpaista jos mahdollista ja sisähengitys ojenna. Ja uloshengitys taivutus kevyesti alas. Pidä tilaa. 1. Katse nenän päässä. 2. 3. 4. Voit myös koukistaa polvia. Ja 5. Sisähengitys, pää nousee, pidennä selkä. Uloshengitys pysyy. Padahastasana, tuo kämmenet alle, jos on mahdollista. Sisähengitys ojenna ja uloshengitys taivuta alas. Voit myös tehdä Padangusthasanan ensimmäisen asanan 2 kertaa variaationa. 2. 3. 4. Ja 5. Sisähengitys, pää nousee, pidennä selkää, uloshengitys pysyy. Sisähengitys, tuo kädet lanteille, noustaa ylös. Ja uloshengitys samasti tihii, jalat vieläkin erilleen. Utthita Trikonasana, sisähengitys, astu oikealla. 3 jalkaterän mittaa sivulle. Uloshengitys, käännä jalkaterä. Ja tuo käsi siihen säärelle. Älä anna lantio romahtaa. Katse vasemmissa sormissa. 1. Yritä pitää mahdollisuuksien mukaan suorat jalat. 2. 3. 4. Ja 5. Sisähengitys, tulee ylös keskelle ja uloshengitys, vasen jalkaterä kääntyy. Pidä tila lantiossa. 1. Käsi edelleen siinä säärellä tai jopa polvella. 2. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengitys, tuu ylös keskelle. Ja voit tehdä vielä A:n toisen kerran. Eli ei tehdä kiertävää asanaa. Voidaan tehdä 2 kertaa. Toinen ehkä vähän syvemmin. Ote voi olla nyt iso varpaassa. 3. 4. Ja 5. Sisään hengityksellä tullaan ylös keskelle ja ulos hengitys vasen puoli. 1. Katse oikeissa sormissa. 2. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengitys ylös keskelle. Ja samasti hiimaton päähän.
Utthita Parshvakonasana A. Sisähengitys, astu leveä askel sivulle. Oikea jalka. Ja uloshengitys, koukista oikea polvi. Tuo kyynärpään polvelle. Pidä paino molemmilla jaloilla. Tuo vasen käsi varsi korvan yli, katse vasemmissa sormissa. Pidennä vasenta kylkeä. 2. 3. 4. 5. Sisähengitys ylös keskelle. Ja uloshengitys, vasen jalkaterä kääntyy kyynärpää polven päälle. Nyt pidennetään oikeaa kylkeä. Katse oikeissa sormissa. 1. 2. Voit myös tuoda kämmenen alas, mikäli se tuntuu hyvältä. 3. 4. 5. Ja sisähengitys tuu ylös keskelle. Ja B-variaatiossa tuodaan vasen polvi maahan ja pidennetään keskivartaloa, kämmenet ylös. 1. 2. Vahva oikea polvi. 3. Ei kierretä tässä asanassa. 4. Ja 5. Sisähengityksellä tuu ylös keskelle. Ja uloshengitys toinen puoli. Oikea polvi maahan. Vahva vasen jalka. 1. 2. Tarvittaessa, jos tarvii laittaa polven alla vaikka pieni tyyny tai vaate, jos se tuntuu liialta. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä tullaan ylös keskelle, kädet aukeaa. Uloshengitys, samastitihi. Prasarita Padottanasana. Sisähengitys oikea, astuu sivulle, tuo kädet lantiolle ja uloshengitys. Tuo kädet maahan. Sisähengitys, pää nousee, pidennä selkää, uloshengitys, taivuta alas. Katse nenän päässä. 1. Jos tuntuu, että näissä asanoissa alkaa huippaamaan, niin tämä voi myös tehdä lattialla istualtaan. 2. 3. Tärkeää on pitää jalat todella aktiivisena koko asanan ajan. 4. Ja 5. Sisähengitys, pää nousee, ojenna. Uloshengitys pysyy. Sisähengitys, tuo kädet lanteille. Tuu ylös ja ulos hengitys. B. Sisähengitys, kädet aukeaa sivulle. Uloshengitys, kädet lanteille. Ja sisähengitys, pidennä selkää ja uloshengitys, taivutus alas. 1. Muista myös pitää sisäreidet aktiivisena tässä. 2. 3. 4. Katse nenän päässä. Ja 5. Ja sisään hengityksellä tullaan ylös. Uloshengitys pysyy. C. Sisähengitys, tuo kädet auki sivulle. Ja uloshengitys, sormet ristiin selän taa. Sisähengitys, suorista käsiä, avaa rintaa. Ja uloshengityksellä taivutus alas.
kämmeniä kohti maata. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sisäänhengityksellä tullaan ylös. Pidetään rintakehä hyvin auki, kädet suorana. Uloshengitys pysyy. Viimeinen D. Sisäänhengitys, tuo kädet lanteille, pidennä. Uloshengitys, taivutus alas. Ote iso varpaista, jos on mahdollista. Ja sisäänhengitys, pää nousee. Uloshengitys, taivuta alas. Kyynärpäitä auki sivulle. 1. Kato, ettei olkapäät tipu sinne korviin, vaan tila pysyy. 2. 3. 4. Ja 5. Sisään hengityksellä tuo pää ylös, avaa rintakehää, uloshengitys pysyy. Sisään hengitys, tuo kädet lanteille, noustaan ylös. Ja ulos hengityksellä rauhallisesti askel maton alkuun. Parshvottanasana. Tuo kämmenet yhteen selän taakse. Ja oikea jalka astuu. Aseta kantapäät nyt erilleen eri linjaan niin, että lantioon jää tila. Ja ulos hengityksellä taivuta kohti oikeata jalkaa. 1. Pidä rintakehä auki, jalat suorana jos mahdollista. 2. 3. Katse iso varpaassa tai nenän päässä. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä tullaan ylös ja käännetään ja taas avataan, että lantio pysyy hyvin auki ja uloshengitys, taivutus kohti vasenta suoraa jalkaa. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä tullaan ylös keskelle, ulos hengityksellä. Samastitihi, jalat edelleen erillään. Utthitahasta Padankustasana. Tuo vasen käsi lantiolle ja sisähengityksellä ote oikeista iso varpaasta tai sit varjoiden polvesta. 1. Yritä pitää tukijalka mahdollisimman suorana. 2. Ei taivuteta tässä, mieluiten eteen. 3. Pidetään lantiossa tila. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä ojenna ja uloshengitys jalkaterä sivulle. 1. Katse kääntyy vasemmalle. 2. 3. 4. Ja 5. Sisähengitys tuo jalka eteen, uloshengitys pieni taivutus eteen. Ja sisähengitys nosta jalkaa, suorista selkä ja pysy. 1. 2. 3. 4.
Ja 5. Ja toinen puoli, oikea käsi lantiolle ja sisähengitysote vasemmasta varpaasta, isovarpaasta tai polvesta varjoiden. 1. Vahva tuki jalkaan. 2. 3. Syvä hengitys. Voi hengitellä vähän enemmän. 4. Taajemmin. 5. Ja sisähengitys ojenna selkää. Ja uloshengitys tuo jalka sivulle, katse oikealle. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengitys tuo jalka eteen ja uloshengitys pieni taivutus, jos on mahdollinen. Ja sisähengitys suorista selkää, kädet lanteille ja pysyy. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Ardha Padmottanasana. Tehdään variaatio tästä. Tehdään puuasana. Itselle ei tuntunut hyvältä tehdä lootusasentoa tässä. Joten tuo oikea jalkaterä vasten vasenta sisäreittä. Pidennä koko kehoa. Katse nenän päässä. 2. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä tuo vasen puoli. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Uloshengitys tuo jalka alas. Utkatasana, mennään maton eteen ja sisähengityksellä tuo kädet ylös. Tehdään vinjassa. Uloshengityksellä taivuta alas. Sisähengitys, pää nousee ja ojenna. Uloshengitys, askel, Chaturanga Dandasana tai variaatio. Sisähengitys, rullaa varpaiden yli, ylöspäin katsova koira, polvet voi olla maassa. Ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisähengityksellä pieni hyppy tai askel. Utkatasana tuoliasento, mutta nyt jalat on erillään. Lantion levyinen haara-asento. 1. Tuo lantiota alas, tuo tilaa keskivartaloon. 2. 3. 4. Ja 5. Uloshengitys, kädet maahan ja sisähengitys, pää nousee. Uloshengitys, askel, chaturanga tai variaatio. Sisähengitys, rullaa varpaiden yli. Ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. Skippaamme soturit. Ja sisäänhengityksellä askel istumaan. Mennään istuma-asanoihin. Pidetään tässäkin jalat erillään. Tuodaan kämmenet lantion viereen. Pidennetään selkää. 1. Hengityksellä hyvä yhteys lantiopohjaan. 2. 3. Katse nenän päässä. 4. Ja 5. Ote iso varpaista, sisähengitys ojenna ja uloshengityksellä lempeästi taivuta vähän alas. 1. Voit pitää aika isonkin haara-asennon tarvittaessa.
3, 4 ja 5. Ja sit sisähengitys, pää nousee, pidennä selkää lantiosta asti, uloshengitys pysyy. Ja ota ote pidemmältä, jalkaterien yläpuolelta tai sivusta ja sisähengitys ojenna ja uloshengitys taivuta alas. 1, 2, 3, 4, rennot hartiat, syvä hengitys. Ja 5, sisähengitys, pää nousee pidentäen taas, uloshengitys pysyy. Purvottanasana, tuo kädet taakse, pidä jalat edelleen erillään ja sisähengitys. Nosta lantio ylös. Voit myös koukistaa polvia. 1, kantapäät ei ole yhdessä. 2, 3, kämmenet painaa vahvasti maahan. 4 ja 5, uloshengitys, tuo lantio alas. Ja Vinyasa, sisähengitys, nosta lantio ylös, tuo kädet eteen, uloshengitys. Tullaan chaturangaan tai variaatioon. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisäänhengityksellä askel istumaan. Ardha Baddha Padma Paschimottanaasanan variaationa tehdään Janusirsasana A. Oikea jalkaterä vasten vasenta sisäreittä. Jalka auki 90 astetta sivulle. Ojennus ja uloshengitys alas. 1, 2, 3, 4 ja 5. Sisäänhengitys, pää nousee, pidennä selkää, lantion aluetta, uloshengitys pysyy. Skipataan vinyasa välistä, sisähengitys ainoastaan nosto, jos se on mahdollista. Ja uloshengitys vasemman puolen variaationa Janusirsasana A. Ja uloshengityksellä taivuta alas. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sisäänhengitys, pää nousee. Avaa rintakehää, uloshengitys pysyy. Vinyasa ja sisäänhengitys, lantion nosto, jos mahdollista. Uloshengitys, tuo kädet eteen, askel chaturanga dandasana tai variaatio. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Tiryan Mukha Ekkapada Paschimottanasana, sisähengitys, askel istumaan. Tuo oikea jalkaterä taakse, avaa polvea sinne sivulle, lantio on isosti auki. Ja ojennuksen jälkeen uloshengityksellä taivuta alas. 1, 2, vatsalle on tilaa siellä sun jalkojen välissä. 3, 4 ja 5. Ja sisähengitys, pää nousee, uloshengitys pysyy. Ja puolenvaihdon välissä ehkä sisähengityksellä lantion nosto, jos onnistuu. Ja uloshengitys, toinen puoli, vasen jalkaterä sinne taakse. Avaa hyvin tilaa sille vatsalle.
Ja sisähengitys vielä ojenna ja uloshengityksellä taivuta alas. 1, 2, 3, 4, 5. Sisähengitys pää nousee, ojenna. Uloshengitys pysyy. Ja vinjaassa sisähengitys nosto ja uloshengitys sieltä Chaturanga Dandassa. Sisähengitys rullaa varpaiden yli. Ja uloshengitys alaspäin katsova koira. Sisähengityksellä askel istumaan. Ja tehdään nyt vähän erilainen Janusirsasana. Tuodaan Janusirsasana A. Ja sitten otetaan kylkivenytys. Eli otetaan siitä vasemmasta jalasta kiinni. Avataan, pidennetään kylkiä. Katsetta sinne sivulle. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sieltä sisähengitys pieni nosto, puolen vaihto. Ja uloshengitys vasen jalka sinne, jalkaterä vasten sisäreittä. Ja oikea kylki vasten oikeata jalkaa, vasenta kylkeä kohti taivasta. 1, 2, 3, 4. Tämä tuntui spesiaali hyvältä raskausvatsan kanssa. Ja 5. Ja sieltä sitten sisähengityksellä pieni nosto. Ja uloshengitys Chaturanga Dandasana variaatio. Sisähengitys, avaa rintaa. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Marichyasana A. Sisähengitys askel istumaan. Ja tuo oikea jalkaterä leveästi auki sinne sivulle. Ja pidennä kylkeä. Pyri saamaan ote vielä sieltä takaa. Avaten rintakehää. Ja taivutus tosi pehmeästi kohti vasenta jalkaa. 2. 3. Taas siellä on sun vatsalle tila. 4. Ja 5. Ja sisähengitys pää nousee, avaa rintaa, uloshengitys pysyy. Ja sisähengityksellä nosto. Ja uloshengitys sitten toinen puoli, vasen jalkasin roimasti sivulle. Pidennä kylkeä ja kierrä vasen jalka. Voit myös ottaa pyyheellä otet selän takana ja uloshengitys. Kevyt taivutus kohti oikeat jalkaa. 1, 2, 3, 4. 5. Ja sisähengitys ojenna. Uloshengitys pysyy. Ja sisähengitys nosto. Uloshengitys Chaturanga. Sisähengitys ylöspäin katsova koira. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Marichyasana B variaatio. Sisähengitys askel istumaan. Tuo vasen jalka sinne oikean istuinluun alle.
Ja oikea polvi koukistuu ja kierretään nyt taas se oikea polvi samoin kuin Aassa tehtiin. Mutta skipataan lootus, eli pidetään se vasen jalkaterä maassa. Rento niska, kun meet alas. 2. 3. 4. 5. Ja sisähengitys, pää nousee, ojenna. Uloshengitys pysyy ja pieni nosto, sisähengitys, nosto. Ja toinen puoli, oikea jalkaterä vasemman istuilun alle sinne. Kierretään pitkän kyljen käden kanssa vasen jalka ja avaa vielä rintaa ja uloshengitys, taivutus. 1. Taas löytyy vatsalle tilaa ja eikä kantapäät paina vatsaa. 2. 3. 4. Ja 5. Sisähengitys, pää nousee, uloshengitys pysyy. Vinyaassa sisähengitys, nosto ja uloshengitys, chaturanga. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisähengitys, askel istumaan, tehdään kevyt navasana. Voit myös tukea jalkoja. 1. 2. Suosittelen tämän tekoa, mikäli se on ollut sulle vahva aiemmin ja helpohko aiemmin. 4. Ja 5. Ja sisähengitys nosto ja uloshengitys alas ja toinen kerta. 1. 2. Vahvat jalat. 3. 4. Ja 5. Sisähengitys, nosto ja vielä tehdään 3 kertaa. Kevennetysti. 1. Voit koukistaa polvia ja tosiaan käsillä auttaa jalkoja. 3. 4. Ja 5. Ja sisähengitys, nosto ja uloshengitys. Chaturanga Dandasana. Sisähengitys, avaa rintaa. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja sisähengityksellä hyppy. Tullaan sinne leveeseen kyykkyyn. Tuo jalat leveeseen asentoon, tuodaan syvä kyykky, kämmenet yhteen rinnan korkeudelle. Ja hengittele tässä. 1. Anna lantion tippua, pidä vahvat jalat. 2. 3. 4. Ja 5. Sittenhän Pasasana kakkosarjan variaatio. Eli kierretään tuo vasen polvi. Katse taa. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Ja kierretään oikea polvi. Avataan rintakehää, katse taakse. 1. 2. 3. 4. 5. Ja tullaan vielä keskelle. 1. 2. Lantio voi vähän liikutella. 3. 4. Ja 5. Tullaan sieltä Vinyasa Chaturanga ja sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Ja tuossa sisähengityksellä polvet maahan. Jäädään siihen kontilleen.
tehdään cat and cow, eli kissa ja lehmä liikettä. Sisään hengityksellä pyöristä selkä, työnnä voimakkaasti käsivarsilla, myös selkää pyöreäksi lantiolla. Ja ulos hengitys, vapauta niin sanotusti vatsa alas, pää ylös. Ja sisään hengitys pyöristää selän ylös. Ulos hengityksellä, tuo pää ylös, selkä tulee notkolle. Sisään hengitys pyöristää selkää. Ulos hengitys vapauttaa selän notkon. Sisään hengitys, selän pyöritys. Ulos hengitys, vapauta selän notko. Sisään hengitys, selän pyöristys. Ja vielä selän notko. Sitten tehdään keskivartaloon vahvistava liike. Nostetaan vastakkainen käsi, vastakkainen jalka, vaakatasoon, oikea käsi, vasen jalka. 1, 5 hengitystä, ojenna varpaat. 2, 3, 4, 5. Ulos hengitys. Tuo alas ja vaihdetaan. Vasen käsi, oikea jalka. 1. Pidä pitkä, vahva keskivartalo. 2, 3, 4 ja 5. Sitten 1 kissan, selän ojennus ja ulos hengitys, selän notkistus välissä. Ja uudelleen vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Nyt ojenna nilkkaa pitkäksi. Oikea käsi, vasen jalka. 2, 3, 4 ja 5. Tuo alas. Puolen vaihto. Ojenna taas, työnnä kantapäätä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sitten tuo lapsen asento, tuo lantio alas, pidä leveä asento. Jätä kädet sinne pitkälle. Syvät hengitykset tässä. Ja sitten tuu uudelleen nelinkontin ja vielä kerran vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Oikea käsi, vasen jalka, varpaat ojentuu. 1, 2, 3, 4 ja 5. Tuu alas ja toinen puoli. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sieltä ulos hengitys alaspäin katsovaa koira. Ja sieltä sisään hengityksellä tullaan maton eteen. Tehdään kakkossarjan Ustrasana. Tuodaan kantapäät ylös. Eli tuodaan enemmän pituutta sinne selkään. Näin, että lantio ei mene kasaan. Tuodaan kädet sinne kantapäille. Jos tämä tuntuu ok, niin vapauta niskapää taakse. Ja 1, 2, 3. Jos mahdollista, niin voit myös tuoda
Jalat, jalkaterät alas, vähän syventää asentoa. 4. Ja 5. Ja sisähengityksellä tullaan, ehkä käsillä tuetaan, tullaan ylös. Ja sieltä vinjaassa kädet maahan, tuo jalat taakse. Chaturanga Dandasana. Sisähengitys rullaa varpaiden yli. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Ja sisähengitys askel istumaan. Ja uloshengitys selin makuulle. Tehdään pikkusiltaa. Sisäänhengityksellä nosta polvet ja uloshengitys. Pidä kädet siellä sivulla. Ja sitten sisähengitys, nosta lantioon. Ja nyt vähän työstetään pakaroita. Tuo lantios alas ja ylös. Niin sanottu pumppaava liike lantiossa. Vahvistaa pakaroita, jalkoja ja on leveä haara-asento. Jatka pumppausta 10 kertaa. Ja sitten noustaan pikkusiltaan, jäädään sinne. 5 hengitystä. Pidä lantion asento leveänä, jalat aktiivisena. Syvä hengitys ja tuu uloshengitys alas. Toinen kerta, lantio nousee. 5 hengitystä. Ja uloshengitys tuo alas. Ja 3. silta, pikkusilta. Lantio nousee. 5 hengitystä. Katse nenän päässä. Ja uloshengitys tuo alas. Sitten on mahdollista tehdä vielä koko siltaa. Mikäli se tuntuu mahdolliselta, hyvältä. 5 hengitystä. Syvät, rauhalliset hengitykset. Ja tule uloshengityksellä alas. Ja vielä 1 kerta. Sisähengitys nousee ylös. Ja uloshengitys tuu alas. Voit kevyesti tuoda sinne polvia kyljille. Ei paina vatsaa, vaan sinne sivulle. Pyörittelet vähän alaselkää vasten lattiaa. Ja vastaliikkeenä teemme Padha Konaasanan. Eli tule istumaan ja sitten sisähengityksellä tuo jalkaterät yhteen, polvet aukeaa sinne sivuille. Pyri pitää lantio hyvin maassa. Pidentää selkää, voit viedä kädet sinne eteen. Ja kevyesti painaa eteen. Ja 10 hengitystä tässä.
Ja sisähengityksellä tuodaan selkä suoraksi ylös. Ja vielä 10 hengitystä selkä suorana. Katse nenän päässä. Keskity hengitykseen. Ja Vinyasa, sisähengitys nosto ja uloshengitys Chaturanga Dandasana. Sisäänhengitys avaa rintakehää ylöspäin katsova koira, uloshengitys alaspäin katsova koira. Ja loppuliikkeitä sitten sisäänhengityksellä askel sinne istumaan ja sieltä selin makuulle. Salampasarvangaastana tehdään variaatio ensin. Jalat on erillään, lantion levyinen haara-asento, jalkaterät aktiiviset. Vähän rauhoita hengitystä, tunne kehon pituus. Ja sisäänhengityksellä voit nostaa pelkästään jalat ylös. Pyri suoristamaan jalkoja. Voit myös nousta sieltä niskahartia seisontaan, mikäli se tuntuu susta ihan hyvältä. Voit vähän vuorotella, ojennella varpaita ja kantapäitä, mutta pidä jalkaterät erillään toisista. Tila lantiossa. 10 hengitystä. Ja ulos hengityksellä auta käsillä ja tuo jalat, vartalo takas maahan. Mä tykkään tehdä Matsyasanan, eli tuon jalat lootukseen tai ristiistuntaan ja sieltä sisähengityksellä päälaki lattiaan, rintakehä kaarelle. Ote jalkateristä, katse nenän päässä. 8 tai 10 hengitystä. Utthana Padasana jatkaa nyt suorista jalat, kädet ylös, kämmenet yhteen. Tee ainoastaan, jos tämä tuntuu hyvältä tehdä. 8 tai 10 hengitystä voit myös tuoda jalkaterät maahan ja keventää. Ja sisähengitys, keikkautus ylös Vinyasa, uloshengitys Chaturanga Dandasana. Sisähengitys rullaa varpaiden yli, uloshengitys alaspäin katsova koira. Sitten on mahdollisuus tehdä päällä seisonta. Sisähengitys, risti kädet, tuo pää sinne kämmenien viereen ja sieltä sisähengityksellä nouse päällä seisontaan, mikäli se on sinulle mahdollista. Keventää lantion alueen tuntemuksia. 10 tai 15 hengitystä.
Ja sieltä voit rauhallisesti tulla alas myös puoleen väliin tai jäädä vaan ylös. Eli 90 astetta. Ja voit tuoda sieltä jalat alas. Ja lapsen asento polvien väliin, tuo yläkeho lepäämään. Syvä hengitys. Rentouta hartiat, niska, koko keho. Mikäli olet tehnyt kakkossarjaa ja Pincha Mayurasana, itse tykkäsin tehdä myös tässä pinchaa päällä seisonnan jälkeen. Tämä on mahdollista tai sitten jätät väliin. Ja sieltä vinjaassa sisähengitys, ylöspäin katsova koira, uloshengitys, alaspäin katsova koira. Sisähengityksellä askel eteen, suorista jalat. Padma Padmasana, sidottu lootus tai sit risti-istunta. Nojaan tässä vaan vähän eteenpäin. En päästä noita kantapäitä painamaan vatsaa. En suosittele kauheasti taivuttaa siinä eteen. Sitten ylimääräinen rinnan avaus. Ota sormista selän takaa kiinni niin, että toinen kyynärpää on ylhäällä ja toinen on alhaalla. Tai otat pyyhkeen avuksi. Tämä on kakkossarjan asanaa. Katse ylös ja hengittele rintaa voimakkaasti auki. Ja vaihda toinen puoli. Käsivarret aktiiviset. Rintakehä avautuu hyvin. Ja Padmasana, lootusasento tai sitten tosiaan risti-istunta, Jana Mudra, katse nenän päässä. Syvä hengitys, yhteys sinne lantion alueelle. Mikäli kehossa tuntuu paljon kuumuutta, on myös mahdollista tehdä Shitali-hengitysharjoitus. Eli sisäänhengityksellä käännä kieli rullalle ja uloshengitys hengitä normaalisti nenän kautta. Mikäli et saa kieltä rullalle, hengitä syvään sisään hampaiden välistä puristaen huulia yhteen. Ja uloshengitys normaalisti nenän kautta. Tunne, kun viileä ilma tulee sisäänhengityksellä sisälle ja lämmin ilma poistuu kehosta. Raskauden aikana tosiaan kuumuutta voi esiintyä aika paljon. Voit tehdä oman maun mukaan 5-10 hengitystä.
Ja kevyt utplutihi, jos se tuntuu mahdolliselta. Sisähengitys. Kokeile kevyesti nostaa lantio ylös. Ei liian voimakkaasti. Tai voit jättää välistä. Vain 5 hengitystä. Jos sitäkään. Ja vinjaassa. Uloshengitys Chaturanga Dandasana ja sisähengitys ylöspäin katsova koira. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Sisähengitys askel, pää nousee, ojenna pää. Uloshengitys, taivuta alas. Sisähengitys samastitihi ja kotka siellä. Käy vielä moikkaamassa lopuksi. Om Swasti Prachapyaha Paripalayantam Nayena Markena Mahi Mahisaha Ko Brahmanebhyaha Suphamastu Nityam Lokaha Samastaha Shukino Bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti.